En mä jaksa. Mikä on IK? Mä voin piirtää myös niinku sen näin. Mut niinku en mä tiedä, onks tää yhtään se selkeämpi. Kyllä tää... Oi vittu. Tonnikala, vittu mä en ehdi enää kirjoittaa sitä. Ei kun on muuten vittu toisinpäin. Juu, on vissiin. Ei mennyt lukio hukkaan. Mikä vittu vihanen käärretorttu. Mä pystyn... Vihanen käärretorttu. Mikä vitun takapiiska silloin? Häntä. Oota, vittu. Vittu ihan selkeä. Oota, täytyy laittaa noin umpeen ja sitten värittää se näin. Nyt se näyttää sille, että sillä on kaulapanta. Eksoottinen. Mä tein Se sen ihan... hämäs toi hämäs toi oranssivalo väri. Mä tein sen ihan tarkoituksella. Mitä vittua? Mut on vaan mieleen yksi sana, mikä tohon niinku... Se oli Bentley. Mikä tässä oli vittu siideri? Asia selvä, siideri. Mitä vittua? Hän näyttää aika tyytyväiseltä. Hän on vain yksi osa tätä piirustusta. Jääkö se auton alle? Ei. Ei sentään. Ei nyt ruveta väkivaltaiseksi. Joo, se on tosi lähellä. Ei vittu. K on yhtä kuin N. Ei ole koota kikkelissä. Eli se on nikkeli. Nyt mä pääsen taiteilemaan. Katso mitä. Sitä. Oho.
No sehän meni vituiksi. Aika hieno. Mikä vitun sininen tamponi? Onks tää joku vitun tiskiharja? Tai sitten hammas vastaava. Näin ja... Tosta pitäis jo tietää. Oho, näyttää ihalta Among Us ukkelilta. Mä just kirjoitin Among Us. Se näyttää Akuankalta. Voi vittu, ei tää on näin vaikee. Siis mä olin kirjoittaa siihen eka, että nokkaeläin se. Mä en muista mikä se nimi oli vaan. Peritä Se on se jostain... niin, just se. Mitä muuta sä tarvit? No, toi on mäkkäri, mut ei se oo se sana, mitä tässä nyt haetaan. Siis mä en osaa piirtää kolmiulotteisesti, mutta se on niinkun... Vittu sä oot kaukana. Ei vittu, nyt mä tiedän. Noni. Ei mä en ehtinyt. Vittu, se tuli ton chattiin mun. Hän on vähän tommonen... Ei ollutkaan. Ei oo kaukana. Ai se voi piirtää sillä telttaa siihen viereen. No sit silloin ois ollut koti. Mut taikasauva vittu yhdessä. Niin onkin, Onks tää niin sun, onkin, onks tää ei sun ollut. pistämä? Ei ollut mun Joo. pistämä. Eiks ollut vittu hieno? Oli. Vittu risu kädessä. Just tää on se mun vankila. Tää on sun henkilökohtainen helvetti. Niin onkin. Vittu! Ei tää ollut niin... Ei mä en. Tää on se Paavo Pesusienessä oleva se toinen hahmo, se vitun Hyvä, Jalmari. niin Mä en muista mikä se mikä... Yes. Ei jäänyt kauan aikaa jäljellä. Mä luulin, että se oli helpompi piirtää, mutta sit kun mä rupesin piirtämään, niin ei se sit ollutkaan. Se on hyvä, että tulee Paavo Pesusienikin ennen. Ja se onkin yhdyssana. Ui vittu, miten täydellinen. Ei vittu, mä kirjoittais posti englanniksi jo eka 4 kirjainta, mutta ei se oo. Se on... En mä tiedä mikä on toi on englanniksi. Tää on Siis- sun itse kirjoittampi, koita arvata sitten. Lähellä on, tai on itse asiassa oikea sana, mutta et oo osannut kirjoittaa. Ei oo mun kirjoittama. Eikö muka? Ei vitussa. Maailman lopu. Ei vittu ole toi mun meinaa kirjoittama. Toi meinaa kuulosti siltä, että se olisi... Sen takia mä se otin, koska se kuulosti ihan siltä, että se on sun kirjoittama. Minecraft. Se oli Minecraft. Kyllä. Onko se luola? Siinä on kuitenkin L. Mikä vitun... Siis... Mä en saa tosta...
Mun piti sulkea silmät 70%, niin mä niinku pystyin havaitsemaan. Sit sä hahmotit sen. Niin, että se on niinku koivusta. Koivuknapi. Juu. Todella lähellä Siis E on toinen kirjain. Toinen ilma... Viimeinen niin, on Ö. Mikä vittu? Miten? Vittu! Mä kuulin tosta, kun sä hönkäsit sitä mä arvasin, että sä arvasit se siinä kohtaa. Taas on hyvin tyytyväisen näköinen. Mhm. Mut siis se niinku pointti oli silleen niinku mikä toi saatana ruskea kummitus, joka tulee tästä jalasta? Joo. Eikö se ole? Vittu mikä suu. Odota. Naps. Pesukone. Mikä vitun? No. Nyt siinä meni suu kiinni. Nyt se leuka liikkuu edestakos näin. Se teki. Ai sä arvasit sen. No kun mullakin taisi tulla toi sana jossain kohtaa. Se on käsi. Joo, selvä. Menee ohi tosta lasista, mutta siellä sitä on. Tai joku sun keksimä sana. Ei oo. Tuossa keskellä on. Toi on joku piano. Oho. Se vähän kusahti. Mikä väriset hiukset tällä toisella oli? Tyylin tolleen. Tää on siitä saatana nokkaeläinsarjasta, mut meinaaks, että mä muistan näitten nimiä. Tuon majava tonne näin. Se ois. Äkkiä kuulettaa. Sulla on 20 sekkaa aikaa. Nokkaeläimen naama on vähän päin vittua. Miksi sitä voi antaa? Mikä sen sarjan nimi on? Ei vitun näädät. Aika hieno. Tälläkin on vähän leveät hartia taas. Hän on vaan bodybuilder. Kato nyt sillä on sixpacki. Ei vittu. Vitun, tää on leivänpahdin tai tamponi. Mitä noi oranssit vitun viivat on?
Siis joku vitun torakka. Onks tää nyt se näätä? Siinä on R. Oho. Ah. Oho. Ei ollutkaan. Niin se R on tossa kohtaa. Alkaa P-llä. Paristo. Eli patteri. Toi, Mikä vittu toi eka no se, piirustus on, oli? se oli siis semmoinen lämpöpatteri. No, se ei kyllä Ja näyttänyt toi yhtään oranssi siltä. piipa niinku, oli se niinku idea siinä, että se niinku hohkaa lämpöä. Väiski Vemmersääri. Joo, älä sitä, se on ollut mullakin monta kertaa vaihtoehto. Oota mä nopea googlaan miltä tää nyt. Ei kun vittu, tässä on joku tommonen. No vitut ollu. On se aika lähellä. Se on niinku tolleen. Sit sillä on aivan satanan isot silmät. Tää on se siitä jostain ohjelmasta sininen ärsyttävä hahmo, joka juoksee ihan vitu kovaa. Joo, tää on se hahmo. Ai säätöpossu. Mä vähän panttasin mikä se paljastaa. Lähdetään taas tällä, mut nyt ei tehdä niin leveitä hartioita tällä kertaa. Kun ne on aika leveät on. No, Vittu, että on eksoottinen toi toinen. Tai itse asiassa molemmat. Missä se kaula on? tossa. Ei sillä ollut kaulaa. Ei se tarvinnut, Kylkiluu. kun se kylkiluu oli se asia. Onkos tämä jokin... Ei. Sentään. Hyi kauhea. Ajatteliko se jotain hävyttömyyksiä? Oho. Ajattelin. Ei kun tehdään noin vaan. Sillä on vähän isot pupillit. Mut hieno. Mut mikä vitun osa se on sitten? Silmä... Luomi? Mikä saatana? Alkaa S ja sit siellä on jossain välissä R. Silmäripset, noni. Vai onko se silmäripsi? En mä kerkeä kirjoittaa. Kuin hidas saa kirjoittaa. No kun mä menisin luovuttaa, mutta sit mä ajattelin, että kerkeän mä kuitenkin.